Olen Antti Kalliomaa, Asfalttikallion toimitusjohtaja, osaomistaja ja pikimies 3. polvessa. Asfalttikallio on päällystysalan yritys, joka on perustettu vuonna 2012 ja varsinaisen päällystysliiketoimintamme aloitimme keväällä 2013. Päällystystoimintamme kattaa kaikenlaiset kokoiset päällystystyöt pohjatöineen aina kierrätysasfalteista ja materiaaleista valuasfaltteihin asti. Henkilökunnallamme on pitkä kokemus päällystealan töistä. Pikipoikia ja pikityttöjä on yhtiössämme tällä hetkellä 100 ihmistä. Nykyaikaiset ja uudet koneemme takaavat parhaan mahdollisen lopputuloksen asiakkaillemme päällystystyöstä. Yritystoimintamme kattaa yksityishenkilöt, yritykset, kunnat, kaupungit ja valtion sektorin. Olemme urakoineet pihoja, teollisuuslaitoksen tehdasalueita, teitä, katuja, moottoriteitä ja jopa Suomen tasaisimman Kiitotien menestyksekkäästi. Tavoitteemme on olla koko maan kattava toimija lähitulevaisuudessa. Toimintamme tärkein arvo on asiakastyytyväisyys. Meillä on kasassa hyvä porukka, kunnon henki ja tekemisen meininki ja se mikä luvataan tehdään.